Moikka kaikille ja tervetuloa Sisun Autti mallivastauskurssin työ- ja koulutusteemaan. Tänään löytyy täältä Sisun Autti-kirjasta tällaisen kuvan takaakaa sivulta 61. 61. Sieltä löytyy työ ja koulutus. Mä ajattelin, että lämmitellään tänään vähän. Viime viikolla meillä oli teemana vapaa-aika ja harrastukset, ja me harjoiteltiin kirjoittamista. No, tässä kappaleessa ei ole yhtään mielipidekirjoitustehtävää, mutta siellä on monta mielipidetehtävää muuten, ja ajattelin, että tehdään vähän mielipidetehtäviä tänään. Siellä on hyviä teemoja. Toivottavasti saadaan hyvät keskustelut aikaan. Nyt mä jaan teille mun näytön ja tehdään ensin pieni lämmittelyharjoitus. Mä kirjoitan tänne lauseita. Oho, no just, sehän alkoi hyvin. Kirjoita tähän. Ja nyt mä alan kirjoittaa siihen, että se ei katoa pois. Ja täällä on kysymyksiä, ei vaan täällä on sanoja. Ja tuossa lukee vain, että käytä sanaa, eli tee lause. Esimerkiksi opiskella. Minä opiskelen suomea. No, helppoa. Mutta nyt mä pyydän, että käytä sanaa ja tee kysymys. Koska eikö vaan, että aika usein suomen kielen kurssilla opettaja kysyy ja sinä vastaat. Mutta nyt harjoitellaan kysymysten tekemistä, eli valitse jokin sana, voit ottaa täältä taulukosta tai sitten tästä ja keksi kysymys. Voit sanoa kysymyksen ääneen tai sitten voit myös kirjoittaa sen chattiin. Mä lähetän teille kuvan tästä vielä chattiin, sitten kun kirjoitan alemmas, että näet vielä kuvan. Nyt on chatissa kuva. Hei, kuka haluaa aloittaa ja keksiä ensimmäisen kysymyksen? Mä voin. Ole hyvä. Esimerkiksi työhaastattelussa me voimme kysyä, millainen luottamustehtävä sun esihenkilö luovuttaa sinulle ensissä työpaikassa. Oho, okei. Okay. Hetkinen, nyt löytyy. Mun hiirellä on pieniä ongelmia. Millaisia luottamustehtäviä sun esihenkilö antoi sinulle edellisessä työpaikassa? Oliko näin? Joo, kyllä. Joo, okei. Tosi hyvä. Miten voisit Igor sanoa toisella tavalla, että minulla on jokin luottamustehtävä? No, varmaan valtuutettu tehtävä. Joo, voi olla myös, että olen valtuutettu, mutta siinä ehkä joku antaa vallan. Ajattelin helpompaa, mutta sekin voisi olla. Olen vastuussa. Vastuussa, joo. Joo, kyllä. Mä kirjoitan tähän, olin vastuussa ja sitten mistä, niin siinä on hyvä muistutus. Tosi hyvä kysymys.
Oho, saa kysyä helpompiakin kysymyksiä. Kuka haluaisi seuraavan kysymyksen keksiä? Minä voin. Ole hyvä. Onko sinulla lupa työskentelyssä Työskennellä. Suomessa? Joo. Onko sinulla lupa työskennellä Suomessa? Jotta työskennellä Suomessa. Joo. Onko se ihan, nyt mulla tuli muistin menetys. Eikö se ole ihan työlupa? Suomeksi. Onko sulla työlupa? Mutta joo, onko Joo. sulla lupa Joo. työskennellä Suomessa? Joo. Joo, tosi hyvä. Sitten seuraava kysymys. Mä lähetän uudestaan teille, jotka tulitte vähän myöhemmin, niin tämän kuvan tuolta ylhäältä, koska nyt kirjoitan, niin se jäi tuonne taakse. Eli tehtävä on vain katsoa sana ja keksiä kysymys. Eli käytä sanaa lauseessa. Kysymys lauseessa. Kuka haluaisi keksiä seuraavan kysymyksen? No, minä haluaisin. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mitä ajattelet, sopiko sinulle paremmin vuorotyötä tai jatkuva aikatyötä? Sopiiko sinulle paremmin vuorotyö? Joo, vuorotyö tai jatkuva aikatyö. Joo, mä mietin, että tarkoitatko Joo, jatkuvalla ajalla, että anteeksi. säännöllinen? Joo, joo. Aa, joustava. Joustava, joo, joo, Vai joustava joo. työaika? Joo. Okei. Joo, miksi ei? Mä mietin, että jos on vuorotyö, niin ehkä silloin mielellään kysyisin, että jos on kaksi vaihtoehtoa, sopiiko vuorotyö vai säännöllinen päivätyö esimerkiksi? Kun taas joustava työaika voi olla, no, riippuu kuinka paljon joustat. Se voi olla, että tulet eri aikaan tai se voi olla myös, että teet eri Joo. aikoihin Ah, töitä. joo, se on minun virhe. Minä luin, että säännöllinen aikatyö. Aa, säännöllinen. Joo, joo, kyllä. Joo, Mikä on joustava työaika? joo. Joo, ei mitään. Keksitään toinen tuohon. Laitetaan vuorotyö vai säännöllinen päivätyö esimerkiksi. Mitä voisit keksiä, hei vielä Maria, tästä joustava työaika? Joustava työaika. Oh. Millaisia työpaikkoja on joustava työaika? Joo. Voi olla työpaikkoja. Millaisissa työpaikoissa, miksei töissä? Työpaikassa, joo. Töissä on, lisään vielä, usein joustava työaika. Tosi Joo, hyvä. Hei, kiitos. yksi asia muuten haluan nostaa tähän, koska on tosi tavallinen. Tämä ei ole mikään iso virhe ja iso ongelma, mutta suomen kielessä, kun on kaksi sanaa sanalle tai ja vai, mikä näiden ero on? Mistä sinä tiedät, tuleeko tai
Vai. Vai ne kysymys lauset. Joo, vai kysymys lauseessa. Eli esimerkiksi tässä vuorotyö vai säännöllinen työaika? Kysymys, mitä ajattelet? Sopiiko sinulle paremmin vuorotyö vai säännöllinen työaika? Jos minä vastaan, minulle sopii vuorotyö, kumman mä nyt sanon. Tai. Tai säännöllinen päivätyö. Juuri näin. Eli mä kirjoitan tuohon alle vielä kysymyksen, anteeksi, vastauksen. Minulle sopii vuorotyö tai säännöllinen päivätyö. Sopii vuorotyö tai säännöllinen päivätyö. Tämä on helppo tapa muistaa, eli vai kysymys lauseessa. Aina se ei ole sataprosenttisesti niin. Ja esimerkiksi voit kuulla sellaisen kysymyksen kuin, otatko kahvia tai teetä? Tai otatko kahvia vai teetä? Molemmat on oikein, mutta nyt tulee 10 pisteen kysymys. Tämä on aika vaikea kysymys ehkä. Mikä ero? Otatko kahvia vai teetä? Otatko kahvia tai teetä? Mä luulen, että otatko kahvia tai teetä? Toinen. Otatko kahvia vai teetä? Ei ole muuta. Tosi hyvä. Tosi hyvä, Muheva. Ihan oikein. Eli otatko kahvia vai teetä? On 2 vaihtoehtoa. Ei ole muuta. Mutta Joo. kysymys, otatko kahvia tai teetä, niin voi olla, että sinä sanot, en halua, en kahvia, en teetä. Minä haluan mehua. Tai minä en halua kumpaakaan. Tosi, tosi hyvin tiesit. 10 pistettä Muheva sulle. Hei, hyvä. Sitten otetaan vielä pari lausetta. Chatissa on kuva, koska mun hiiri on tänään ihan superhuono. Se ei toimi hyvin. Näistä sanoista, minkä haluaisit, kuka haluaisi sanoa vielä lauseen tai kysymyksen? Voin yrittää. Minä annan. Hyvä. Sano baby ensin Joo. ja sitten Muheva. Ole hyvä, baby. Miten työturvallisuus perehdyttää? Joo. Haluatko, missä sinä kysyisit tämän? Kysyisitkö Missä? esimerkiksi, jos sinä haet töitä? Joo. Joo. Sitten mä muutan vähän, että miten työturvallisuuteen perehdytetään. Eli tai vaikka miten te perehdytätte työturvallisuuteen. Tosi hyvä. Hyvä kysymys. Kiitos. Ja Muheva, sulla oli vielä kysymys. Joo. Kuinka paljon on vero sinulla maksaa viime vuonna? Hyvä. Kuinka paljon veroa maksoit Maksoit viime vuonna? viime vuonna? Joo, kuinka paljon veroa maksoit viime vuonna? Muistatteko, mikä sana on, kun sinä saat veroa takaisin?
Kohta tulee taas päätös. Mikä sana, kun vero tulee takaisin? Mahdollisesti mätkö. Ei, vaan se oli toisinpäin. Kun saat rahaa takaisin, se on veron palautus. Ja mätkyt puhekielessä, eli sinä maksat, tulee lasku, maksa lisää, niin mikä se on virallinen sana, jonka verottaja käyttää? Joo, matcha. Ei? Auttaako tämä? Jään. Oletteko kuulleet? Ei, jäännösvero. Jäännösvero. No, se on helppo tietää, kun sinä katsot veropäätöstä. Niin jos siellä on lasku, niin se tarkoittaa, että sinun täytyy maksaa. Silloin sinulla on jäännösveroa ja saat mätkyt, eli sinun täytyy maksaa verottajalle. Tai sitten, jos olet onnekas, niin ehkä verottaja antaa sinulle takaisin rahaa, jolloin saat veron palautusta. Tosi, tosi hyvä. Sitten mennäänpä eteenpäin ja katsotaan seuraavaksi mielipidetehtäviä. Mä laitan teille taas nämä tuonne chattiin. Ja nyt siitä on aika pitkä aika, kun me katsottiin mielipide, miten kerrot mielipiteen. Tehdään taas niin, että puhutaan tästä, mutta mä kirjoitan, koska mielipide, se voi olla, että sinä kirjoitat, jos olet ykitestissä, sinä kirjoitat mielipiteen tai sinä puhut mielipiteen. Niin minä kirjoitan näistä mallivastauksen. Millainen olisi hyvä mielipidevastaus? Ja puhun siitä ihan kohta. Nyt mä laitan teille tuon kuvan chattiin, niin löydätte sen sieltä. Anteeksi, on vähän hidasta, kun mun hiiressä on akku loppu. Kestää scrollat. Noin, nyt on mielipide siellä. Mikä on hyvä pituus? Sinä tiedät, että jos puhut ykitestissä, nyt puhutaan myös testistä, niin mielipide on yleensä 2 minuuttia. Ja sinulla on vähän aikaa miettiä, mitä sinä puhut. Sinulla ei ole aikaa kirjoittaa. Mutta mun mielestä sama metodi, sama tekniikka toimii molemmissa. On hyvä, jos mielipiteessä on alku, 2 tai 3 syytä, miksi sinä ajattelet niin, ja sitten lopetus. Eli alku, 2 tai 3 syytä, miksi olet sitä mieltä, ja lopetus. Kirjoitan ne vielä tänne. Aloitus. Lopetus ja 2 tai 3 syytä, miksi olet sitä mieltä. Miksi olet sitä mieltä. Ja kun mietit miksi, eli perustelut, suomeksi käytetään sanaa perustelut, miksi olet sitä mieltä. On perustelut, niin voit esimerkiksi käyttää perusteluina
vertailua. Minä, muut, eri-ikäiset ihmiset, erilaiset ihmiset, ihmiset, jotka asuvat maalla, eri paikoissa asuvat ihmiset. Tai mitä vertaat? On kaksi maata, eri maat. Mitä vertailet? Talvi, kesä, mikä vaan, mitä vertailet? Tässä, kun puhutaan työ ja koulutus, voi olla esimerkiksi erilaiset työnantajat, erilaiset työpaikat, erilainen koulutustapa tai koulutus, erilainen koulutustausta tai erilainen kulttuuri. Esimerkiksi työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia teemasta. Vertailu on siis hyvä tapa kertoa mielipide. Yksi asia vielä, mikä kannattaa muistaa. Nyt, tulevaisuudessa, ennen vanhaan, eli menneisyydessä, vaikka 20 vuotta sitten. Yksi tapa vertailla. Muita perustelutapoja, miten voit perustella, on myös esimerkiksi oma kokemus. Oma kokemus. Miten voit perustella? Onko sinulla jokin esimerkki? Esimerkit. Voi olla, että perustelet vielä vaikka tutkimukset. Pykissä ei ole niin vaarallista, että sinun täytyisi heti tietää, että mikä tutkimus, kuka kirjoitti ja niin poispäin. Voit sanoa vain, että tutkimusten mukaan. Mitä muita perusteluja voisi vielä olla? No, ehkä me keksitään niitä, kun aletaan puhua. Okei, eli katsotaanpa vielä meidän teemat. 4 eri aihetta. Puhutaan niistä, eli nyt sinulla ei tarvitse olla, oh my god, aloitus, lopetus ja 2-3 syytä. Ei tarvitse olla. Tehdään yhdessä. Joku aloittaa, kertoo, että hei, mä olen tätä mieltä. Joku toinen voi jatkaa, että hei, mä olen eri mieltä. Ja minä olen sihteeri ja kirjoitan. Meillä on 4 teemaa. Nautinto työstä on tärkeämpää kuin raha. Työnantaja ei saisi ottaa yhteyttä vapaa-ajalla. Työnantajan tulisi kannustaa liikkumaan ja työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia. Mistä teemasta haluatte ensin puhua? Mikä tuntuisi helpoimmalta nyt? Syvä hiljaisuus. Ehkä teema B, työnantaja ei saisi ottaa yhteyttä vapaa-ajalla. Okei, kokeillaan sitä. Kokeillaan sitä ensin ja muistakaa, ei mitään stressiä. Puhutaan vaan, sä voit olla eri mieltä ja minä kirjoitan niistä sitten vastauksen. Työnantaja ei saisi ottaa yhteyttä vapaa-ajalla. Mitä mieltä sinä olet, Maria? Joo, minä olen sama mieltä otsikon kanssa, koska vapaa-aikana työn tekijä
vie aikaa perheensä kanssa tai ystäviä kanssa, mutta jos mutta esihenkilö voi soita työn tekijälle, jos työssä on tapahtunut esimerkiksi haatta tai onnettomuus. Mutta sanallisesti minusta on parempi, että työasiat ratkaisevat työajalla. Joo, minusta on parempi. Jos työtehtävät ratkaisevat työajalla. Joo, kirjoitin näin, että työasiat ratkaistaan työajalla ja tuon työtehtävät voisi jatkaa vielä. Työtehtävät hoidetaan työajalla. Joo. Kiitos. Mitä muut on mieltä? Onko työ, saako työnantaja ottaa, saako pomo soittaa sinulle työpäivän jälkeen? Voin keskustella. Ole hyvä, Igor. Itse asiassa minä olen samaa mieltä kuin Maria. Myös ajattelen, että ihan hyvä tapa, jos kaikki työasiat ja kaikki työtehtävät ratkaisevat työpaikan ajoissa, mutta minusta työssä on paljon tilaisuuksia, kun ehdottomasti esihenkilön täytyy ottaa yhteyttä työntekijän kanssa esimerkiksi onnettomuudessa tai kirjallisissa asioissa. Minusta on ihan hyvä asia, jos työsopimuksessa keskusteltiin työaika etukäteen. Ja myös ehdottomasti nykyään on paljon erilaisia keinoa kuin esimies voi ottaa yhteyttä työntekijän kanssa ja minusta on ihan on parempi, jos työntekijöillä on työsähköposti tai työpuhelin, jotka he voisivat sulkea vapaassa ajassa. Joo, vapaa-ajalla. Vapaa-ajalla. Kyllä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Tässä oli muutama asia, jonka haluan nostaa kohta. Mä kirjoitin vähän eri tavalla kuin sinä sanoit. Sanoit ihan oikein.
mutta kirjoitin vähän eri tavalla, koska yritän myös kirjoittaa nyt sellaista tekstiä, mitä me voitaisiin kirjoittaa testissä vastaukseksi. Mutta en ota niitä vielä. Kysyn vielä, että kuka haluaisi kertoa mielipiteen, mitä vielä voisi tästä teemasta puhua? No, on sama aihe. Ole hyvä, Muheva. Olen sitä mieltä, että työnantaja ei saisi ottaa uutta vapaa-ajalla, koska on minun aika. Jos minä lähden työpaikalla, en halua muistaa koko tuo tehtävä. Ja esimerkiksi minä työskentelin kotimassa pankissa. Ja viikonlopuisin mä sain sakoposti, jos minä näin sakoposti, ja minun engitä niin nopeasti, ja en voi nukua uvin, ei oli uva. Jos minä en näin sakoposti, minun päivä meni tosi uva. Jos minä sain huono, koska minä sanon, mitä tapahtuu, miski minun pomolle näitä minulle. Tapa onko huono asia tai hieno asia. Ja koko minun viikonloppuna ja meni huonosti. Ja olen minä tukan Portugalissa laiton. On tosi uva. Koska kaikki, jos sinä poissa, toissa, ei ole uva sinun pomone tai tuokavai toissa asia. Joo, tosi hyvä. Tosi hyvä. Kiitos, Muheva. Mitä vielä? Tässä tuli nyt oma kokemus muuten lisänä, jonka lisäsit tähän. Tosi hyvä. Olisiko meillä vielä jotakin? Kuka haluaisi kertoa vielä mielipiteen? Saako työnantaja ottaa yhteyttä vapaa-ajalla? Voiko pomo soittaa? Onko kaikki samaa mieltä? Onko joku eri mieltä, että pomo voi soittaa vapaa-ajalla? Kaikki ovat samaa mieltä. Hyvin, hyvin olette kotoutuneet Suomeen. Hyvin siinä tapauksessa. Ei, olen opiskelija. Joo, kyllä, mutta ihan selvästi olet jo hyvin Suomessa mukana, koska Suomessa tämä voisi olla aika tavallista, kun vaikka Amerikassa on tavallista, että on tosi pitkät työpäivät ja työnantaja soittaa työajalla. Ja, anteeksi, ei työajalla, vaan työajan ulkopuolella. Okei, hei, hyvä. Tehdään tästä kirjoittamisen tehtävä. Nyt me kaikki olemme sitä mieltä, että työnantajan ei pitäisi ottaa yhteyttä vapaa-ajalla. Ja katsotaan, mitkä meillä on perustelut, eli syitä miksi. Täällä oli poikkeus. Esihenkilö voi soittaa työntekijälle, jos on sattunut onnettomuus. Mä laitan vähän eri värejä tänne nyt. Ja täällä oli myös, Igor sanoi samaa, että on tilaisuuksia, on otettava työntekijään esimerkiksi onnettomuudessa tai kiireellisissä asioissa. Sama juttu. Sitten puhuttiin, että on parempi, että työasiat ratkaistaan työajalla, työtehtävät hoidetaan työajalla. Mä laitan näitä ehkä sinisellä. Laitan vähän pitkän, koska tuossa on samaa.
Ja sitten täällä oli tämä työsopimus, yksi asia. Laitetaan vaikka tuolla värillä. Se on vähän huono, näkyy huonosti. Mutta ehkä pärjätään. Sitten täällä oli tästä sähköpostista. Mä laitan sen. Ja siitä oli esimerkki, henkilökohtainen esimerkki, jonka Muheba antoi. Mä otan sen. Sitten puhuttiin esihenkilöstä. Ja sitten oli vielä, mä laitan nämä myös siniselle, koska ehkä meillä on siinä nyt uusi teksti. Miten aloitetaan? Tämä on hyvä aloitus, mikä riittää. On hyvä aloittaa mielipide niin, että kertoo heti, mitä mieltä on. Eikä vain mieti, että toisaalta ja toisaalta. Olen samaa mieltä siitä, että työnantajan ei tulisi ottaa yhteyttä työn tekijään vapaa-ajalla. Nostan tästä ottaa yhteyttä, magneettisana, keneen otat yhteyttä? Otan yhteyttä työntekijään, otan yhteyttä Raisaan, otan yhteyttä opettajaan, otan yhteyttä häneen. Keneen sinä otat yhteyttä? Tässä siis työntekijään. Nyt kirjoitan ensin vähän vapaa-ajalla. Työntekijä viettää aikaa perheensä tai ystäviensä kanssa. Ja nyt mä jatkan vähän tuolla täältä. Se on henkilökohtaista ja se on hänen henkilökohtaista aikaansa. Kun työntekijä lähtee töistä, hän ei halua miettiä koko ajan työtehtäviä. Laitetaan vaikka tähän kohtaan tuo työsopimus. Tai ehkä ei vielä. Hän ei halua miettiä koko ajan työtehtäviä. On kuitenkin tilanteita. Itse asiassa ehkä parempi sana tuolla on, ei tilaisuus, vaan tilanne. On kuitenkin tilanteita, joissa esihenkilön, hyvä moderni sana, vanha sana oli suomen kielessä esimies, mutta nyt koska esimies voi olla myös esinainen, puhutaan usein esihenkilöstä. On kuitenkin tilanteita, joissa esihenkilön, ja nyt mä kirjoitin vähän eri tavalla, Igor, kun sä sanoit. Sä sanoit ihan oikein, että esihenkilön täytyy ottaa yhteyttä työntekijään. Mä kirjoitin, on otettava yhteyttä. Eli jos pystyt, jos sinun on mahdollista, niin voit käyttää myös tätä muotoa. Minun täytyy tehdä. Minun on tehtävä. Minun täytyy nukkua. Minun on nukuttava. Mun täytyy mennä. Mun on mentävä. Eli tätä voi käyttää myös tekstissä, jos haluat miettiä vähän erilaisia tapoja sanoja,
sanoa mun täytyy, mun on pakko, mun pitää. Voit käyttää myös tätä, joissa esihenkilön on otettava yhteyttä työntekijään. Mä kirjoitan vielä toisen tavan. On oltava yhteydessä työntekijään. Ehkä olette jonkun tämän tyyppisen kuullutkin. Ja täällä oli esimerkiksi hätätilanteessa tai onnettomuudessa. Jos on hätätilanne tai onnettomuudessa. No hyvä kysymys on, että kuka päättää, mikä on niin tärkeä asia, että täytyy ottaa yhteyttä työntekijään? Igor, mainitsit myös kiireelliset asiat. Voidaan lisätä sekin. Hätätilanteessa, onnettomuudessa tai kiireellisissä asioissa. Kuka päättää, milloin on kiire? Ei mietitä sitä nyt. Laitetaanpa tähän kohtaan. Olisi hyvä, että näistä asioista olisi sovittu etukäteen työsopimuksessa. Sitten, onko meillä vielä jotakin? Nykyään, mä laitan tämän, koska hyvä vertailu, nyt ja ennen. Maailma oli hyvin erilainen vielä 20 vuotta sitten. Nykyään työnantajalla on paljon erilaisia keinoja, joilla olla yhteydessä työntekijään. Minusta on parempi, jos työntekijöillä on, mä lisään tähän vielä sanan erillinen, eli ei henkilökohtainen, vaan erillinen työsähköposti ja työpuhelin, jotka he voivat sulkea vapaa-ajalla. Sitten täällä oli vielä se esimerkki, että esimerkiksi minun edellisessä työssäni työnantaja lähetti sähköpostia viikonloppuisin ja se stressasi minua sekä vaikutti yöuniin. Ja vielä jos halutaan lopettaa, olen siis sitä mieltä, että Portugalin malli on varsin hyvä, on aika hyvä työn tekijälle. Okei, nyt meillä olisi yksi mielipideteksti, jossa on alku, monta argumenttia, miksi ja lopetus. Hyvä, hyvä pituus. Hyvä pituus. Voi olla pidempikin. Voit kirjoittaa enemmän. Minä kirjoitin aika lyhyesti ja informatiivisesti, mutta aina voit kirjoittaa enemmän. On parempi, että testissä, että puhuu enemmän ja kirjoittaa enemmän kuin se, että puhuu tosi vähän tai kirjoittaa tosi vähän. Okei. Hyvä. Hei, puhutaanpa vielä. Meillä on hetki aikaa. Niin jostakin toisesta teemasta. Mikäs halutaan toiseksi teemaksi?
Nautinto työstä on tärkeämpää kuin raha, eli palkka asioita. Onko oikein esimerkiksi yksi ammattiryhmä, jonka palkoista Suomessa usein puhutaan, ovat sairaanhoitajat. Ja sairaanhoitajat esimerkiksi usein puhutaan myös kutsumusammattina, eli jotakin, mitä sinä haluat tehdä, ja koska sinä haluat tehdä, niin siitä ei tarvitse maksaa niin paljon. Tai kenelle sinun mielestäsi pitäisi maksaa enemmän palkkaa, ja miksi? Tai voimme ottaa teemaksi myös työnantajan tulisi kannustaa liikkumaan, tai työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia. Mistä puhutaan? Haluatko ehdottaa jotakin? Syvä hiljaisuus. No sitten minä ehdotan teemaa. Otetaan teemaksi työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia. Ja kerron teille, miksi otan tämän teeman. Tänä aamuna minä näin LinkedInissä sellaisen postauksen, jossa eräs firma, en muista mikä firma, kertoi, että heillä on toimisto Helsingin keskustassa. Ja he maksavat aika paljon vuokraa siitä toimistosta. Ja siksi heillä on tällainen etu, eli ei haitta, vaan hyvä asia, etu työntekijöille, että työntekijät voivat vapaa-ajalla järjestää juhlia heidän toimistoon. Heillä on ollut työntekijöiden syntymäpäiväjuhlia, rippijuhlia ja nyt viimeisin juhla oli häät, joka järjestettiin. Mitä mieltä olette? Pitäisikö työpaikalla olla enemmän juhlia? Mitä siellä juhlitaan? Mitkä juhlat ovat tärkeitä? Mitkä eivät ole tärkeitä? Ja pienet onnistumiset. Pitäisikö työpaikalla olla enemmän juhlia? Mitä mieltä olette? Minä ajattelen, että on hyvä idea juhlata syntymäpäivä työpaikalla, mutta ei ole koko aika. Vain pieni aika. Ja voi laittaa työkaverin laajat. Myös minä ajattelen, että ei ole hyvä idea yle työpaikalla. Voi antaa annen laaja myös tai laajakoiti tai raa. On open. Ja myös, että on kuitenkin on juhlat, uva juhlat on loppuvuoden juhlat on uva myös, ja ustava päivä. Koska mun viimein on työpaikka, men on juhlamen on loppuvuoden juhlat, ustava päivä, and jos tuo kaveri tai tuo tekijä on syntymäpäivä. Joo. Mitä mieltä muut olette? Leena, ole hyvä. Joo. Mielestäni on hienoa juhlia tapahtumia työpaikalla. Se yhdistää työntekijöitä töissä. Ja sitten työskentely tällaisessa paikassa on helpompaa ja hauskempaa.
Minusta syntymäpäivä on tärkeä juhlia ja ehkä, en tiedä. Hyvä. Kiitos, Leena. Syntymäpäiviä. Joo, syntymäpäiviä on tärkeä juhlia. Tärkeä. Joo, tosi hyvä. Ja Maria, ole hyvä, jatka sinä. Joo, kiitos. Olen samaa mieltä Leenan kanssa, koska kokemukseni mukaan juhlat työpaikassa parentavat tai aiheuttavat työilmapiirin tai työtunnelman ja siksi työkaverit tuntuvat parempi yhdessä. Ja esimerkiksi on hyvä tapa juhlia ammattijuhlit tai juhlia, kun esimerkiksi työn tekijä menee eläkkeelle. Se on hyvä mahdollisuus kiitä hänestä. Joo. Tosi hyvä. Haluaisiko joku vielä lisätä jotakin? Sveta, haluaisitko sä sanoa jotakin tästä? Minä en luulla, että työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia kuin nyt. Minusta juhlia, jos jos työpaikalla on erittäin paljon juhlia, se voi se ei se voi olla tylsä. Joo, se voi olla tylsää. Okei, mä ajattelin, että se voi vaikuttaa siihen, että kuka ne työt tekee, jos kaikki vaan juhlii koko ajan. Mutta joo, voi olla myös, että jos on tosi paljon juhlia, niin sitten kyllästyt ja olet, että taas on syntymäpäivä. Ja rentuutuimuus. Niin, kyllä, kyllä. Okei, Angels, ole hyvä, sä halusit vielä sanoa. Joo, mä haluaisin sanoa, että se voi parantaa positiivisesti ja rakentaa hyviä tiimiä tai työsuhteita. En tiedä, jos se voi sanoa työsuhteita. Kyllä, ja vaikuttaa positiivisesti. Hyvä muuten kysymys. Nyt mä juuri tajusin, että työsuhde. Mä ajattelin nopeasti, että joo, työsuhde voi olla niin kuin, että olen työsuhteessa häneen, mutta työsuhde tarkoittaa suomeksi myös työnantajan ja työntekijän sopimus on työsuhde. Kirjoitetaan vain näin. Vaikuttaa positiivisesti suhteisiin työpaikalla. Ihmisten välisiin suhteisiin työpaikalla. Joo. Joo, tosi hyvä, tosi hyvä. Meillä on ihan muutama minuutti aikaa, niin nyt mä kerään taas, mitkä oli ne pointit. Aloitus, 2 tai 3 syytä ja sitten lopetus. Nyt meillä ei oikein ollut
oltiin vähän... tämä on hyvä tapa myös rakentaa mielipide toisaalta ja toisaalta. Täällä oli erilaiset juhlat. Me oltiin sitä mieltä, että on hyvä, että työpaikalla juhlitaan. Eli mun mielestä on hyvä, että työpaikalla järjestetään juhlia. Voidaan juhlia esimerkiksi syntymäpäiviä. Voidaan juhlia sitä, että joku jää eläkkeelle. Tai kalenterijuhlia, ystävänpäivä, pikkujoulut tai muita juhlia. Joo, vuosijuhlat kyllä myös. Syntymäpäivät, totta kai hyvä kysymys, että juhlitaanko kaikki syntymäpäivät. Vai juhlitaanko syntymäpäiviä esimerkiksi, kun joku täyttää 50 vuotta tai 60 vuotta? Yleensä ei juhlita ainakaan Suomessa kovin usein, jos täytetään 30, 40. Voi olla, riippuu työpaikasta. Puhuttiin myös syntymäpäivä tai lahjoista, lahjojen antamisesta. Siitä voi kehittää jotakin. Mitä ajattelet siitä? Mutta tämä oli tosi hyvä perustelu, joka tuli monessa, että se parantaa työilmapiiriä, se rakentaa tiimiä, ihmiset ovat läheisempiä toisilleen ja työnteko on helpompaa ja hauskempaa silloin. Mutta kaikessa on tärkeää, että on kohtuullinen määrä juhlia. Työpaikalla, jos on liian paljon juhlia, niin se voi olla myös tylsää. Ja kysymys on silloin, kuka ne työt sitten tekee, jos työpaikalla vain koko ajan juhlitaan. Hei, tosi hyvä! Mä huomasin, että tänään oli vähän vaikeat teemat selvästi, mutta hyvin pärjäsitte. Me tehtiin hyviä harjoituksia, hyvä kirjoittamisen malli myös. Ensi viikolla meillä on viimeinen tämän mallivastauskurssin osa, ja se on minun lempiaihe, eli yhteiskunta. Ja nyt, koska tiedän, että täällä on paljon hyviä puhujia, niin toivottavasti nähdään myös ensi viikolla, kun puhutaan yhteiskuntateemasta kaikille. Kiitoksia. Kiitos tästä päivästä ja Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Moikka! Kiitos. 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 Moi moi! Moi moi!